sinne kun mennään sinne kun mennään. Hyvää lankalauantai-iltaa meille kaikille. Jumalan armoa ja rauhaa. On mukava, että näinkin kauniin illan keskeltä on ihmiset lähteneet vielä Jumalan sanan kuulolle. Mutta sanan kuulemisen tuleminen on parempi kuin teuraspuhdikanta. Niin ei ruveta nyt lampaita teurastamaan, kun meidän pääsiäislammos on jo teurastettu. Ja siitä kuuleminen on erittäin tärkeä, että mitä se pitää sisällään ja mitä kaikkea siinä mukana tuli, kun Jeesus teurastettiin meidän puolestamme, meidän pääsiäislampaamme, Kristus on teurastettu. Eli ei enää uhria tarvita. Sen muuten voisi olla niin, että me jouduttaisiin vähän liian isoja uhria lähettämään, että meidän varat riittäisi, jos me ei itse pitäisi uhrata sitä, mutta onneksi Jeesus uhrasi. Mä olen yhden ihmisen kanssa tarinoin, jonka on aika paljon aina ohikulkissa tarinoinut. Tämä Kaimon kanssahan tuolla oltiin. Minä sitten vähän viittasin sillä, että niin sehän on se maailman suurin velanmaksupäivä, niin hän tuumasi, että joo, niin se on. Ja aikaisemmin siellä se oltu joskus kävi, niin se näytti, että se karkoopaa se ukko sieltä kaupasta, vaan nyt silleen ihan niin kiire enää tullut. Niin minä ajattelin, että jokohan tuo on pikkuhiljaa kääntymässä sinne päin, että hän pitää tarvita velanmaksua. Tai sitten siinä oli joo, tullut siihen tilanteeseen, että olisi sitten ollut tuolta se pelattu. Mutta meillä on kuitenkin suuri ilo, riemu ja etuoikeus olla Jumalan lapsia Kristuksen kanssa perillisiä. Ja kun se Raamattu sanoo, että Kristuksen kanssa perillisiä, niin hän on meidän isoveli. Ja sieltä ei voimat lopu, kun pikkuvaikana silloin, kun minä olin, enpä iso vieläkään ole, niin jotta aina tuli jo tuolle, kun miekkalaatikollekin kuunteli, jos joku pikkupoikkina meni vähän käsikähmään siellä ja nakatti hiekkaa toistensa silmiä, niin minäpä kerron isoveljeni. Kyllä sinä sitten. Meillä on hyvä kertoa isoveljeni, mutta ei silläkään ole, että hän nakkoisi näihin hiekkoa silmille, vaan sanotaan, että pyyhin nämä minun silmät ja annetaan anteeksi sille isoveljeni, joka hiekan nakkasi. Niin. Eiköhän se tästä tämmöisillä ajatuksilla lähe ja lauletaan tähän yksi laulu alakkuun ja sitten saati Lea Puppo, sillä on pitkä puhe, kun tuodaan jotakin, mitä nyt tällä on, niin tuo sen esille ja jos sitten sen Lea Puppeen jälkeen Eeva kävisi laulamassa joku pääsiäisen ja laulu, olisiko sulla? Olisi joku sanoi. Joku sanoi sulla hivoisi. Joo. No tästähän tullut ihan hyvä naiskelina sitten. Niin. Ja sinä sitten Eevan jälkeen sanomassa ne joku. Aina päivältä vain tehtiin siihen mitä sain näissä pyörteissä maan tulouden. Sielu haurastunut, mieli maahan taipunut, onko aina vain osa ihmisen? Jaksan Jeesus enempää, kuulen köyhää pyytäjää, olen luonani, nyt on pimeää. Petyin vastauksiin, petyin tyhjän puuniin, sanat onttoina vain taipuivaan. Kun sen taas ymmärsin, tulin alkuun takaisin, mistä löytyvät lause oikeaan. Jaksa Jeesus enempää, kuule köyhää pyytäjää, ole luonani, nyt on pimeää. Luoksesi nyt, tulen kaiken pettynyt, olen tyhjempi kuin milloinkaan. Vasta taipaukseen, vähän joka päiväiseen, opeta puhettasi kuulemaan.
rauha teille. Ja hyvää pääsiäisen jatkoa Jumalan armoa todella. Tuossa keskiviikkoiltana Markku sanoi, että saisin muutaman sanan jatkaa tänä iltana. Ja minullahan ihan sitten semmoinen vähän, että no, antaako Herra, jos hän antaa, mitä sanoa, niin tuota, ihan semmoisena jo heti lähin kipuilen kotiin, että mahtaako sitä sieltä tulla mitään sanottavaa. Mutta en mä päässyt kuin kotiin sinä iltana jo heti sydämelle laskeutu tällainen puhe. Sinä olet ollut minulle uskoton, mutta minä rakastan sinua edelleen. Rakastinhan jo ennen kuin sinä tulit minun omakseni. Minun rakkauteni ei ole muuttunut. Murehtinut kyllä olen. Haluan sinut ottaa takaisin, älä pelkää. Olen nähnyt, että haluaisit tulla, mutta et ole uskaltanut. Häpeät. Minä olen ottanut häpeäsi ristille. Se on poistettu. Uskothan sen. Teen sen itseni tähden, koska rakastan sinua. Ja haluan pitää sinut omanani. Isällekin olen sinusta jo puhunut. Ja hän hyväksyy sinut minun vuokseni. Morsianini rakkaani. Ei hän kiellä minua ottamasta sinua tyköni. Tässä kun pääsiäisviikko on menossa, niin olen todella miettinyt sitä, kuinka Jeesus kärsi ja sen häpeän otti omakseen. Myös minunkin elämäni häpeän. Todella se on ollut suuri häpeä. Ja on ihmeellistä, että saan olla tässä tänä iltana ja kertoa hänen rakkaudestaan. Tämä sana on kyllä yhtä hyvin minulle, mutta ennen kaikkea joku taitaa tätä tarvita. Hän kutsuu sinua luokseen ja uudelleen yhteyteensä ja jopa ensimmäistä kertaa. Ja minä sitä mietin siinä sitten iltaisella, että no, oliko tämä minun oman sydämen puhetta vai mitä. Mutta tuli, että ei oikein uskalla olla sanomatta tätä ja lukematta tätä. Ja sitten heti aamulla jo Herra siinä vahvisti tämän, että jollekin tämä oli Jumalan sana kutsu. Hän sanoi näin Johanneksen, ensimmäinen Johannes 2:1-2. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ettette syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien aamen. Totisesti. Mä otan nyt tuolta sitten tuon, ihan luntilappua mulla tässä on, niin tuota, hetkinen. Sen on nyt kadottanut ja tuolta se löytyy. Ja tuota, hebrealaiskirja 12. Ja siellä 1-2. Puhutaan Jeesuksen häpeästä. Kuinka hän todella otti tämän synnin häpeän siellä Golgatalla. Sai kokea. Elikkä hebrealaiskirja 12 ja 1-2. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa ja synti, joka niin helposti meidät kietoo. Ja juoskaamme kestävinä edessämme olevan kilvoituksessa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjottuna tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. On se Jeesuksen rakkaus ollut suurta, kun todella kaiken tämän maailman häpeän otti vastaan ja
Ja tuota, ihan vapaaehtoisesti, aivan vapaaehtoisesti. Minä olen miettinyt, että kun hän ei välittänyt siitä, mitä sanottiin, mitä tehtiin hänelle, meidän tähtemme, mutta kuinka on minun laita? Häpeänkö minä Jeesusta? Taitaa olla paljon lähempänä se, että tuota, jos joutuu tätä samaa häpeää kärsimään, mitä Jeesus siellä Golgatalla ja ihmisiltä sai kokea, niin tuota, ei se helppoa ole ja sitä ei tahdo meinata aina. Ei ole helppo ottaa vastaan. Mutta sitten meillä on lupa mennä pyytämään siinä kasteessa hyvää omaa tuntoa Jumalalta ja tuota, se uuden liiton ihanuus tulee siellä. Jeesus meni Golgatalle sinne Golgatan kalliolle vuorelle ja vuodatti siellä verensä meidän edestämme, mutta minä luen täältä sitten hebrealaiskirje 12 ja se on tuolla samassa luvussa siis, mutta jakeet 18 vielä sinne loppuun saakka. Tämän luin silloin, kun menin uskovien kasteelle. Kauan sitä mietin ja monenlaista sain kokea sen myötä, mutta sitten vaan kuulin Jumalan sanasta, että sinä saat mennä kasteelle. Ei pakoteta, vaan sinä saat mennä ja pyytää hyvää omatuntoa. Ja jotenkin koen tämän seurakuntaan tulo silloin seurakunnan yhteyteen tällä tavalla. Sillä te olette käyneet sen vuoren sillä te ette ole käyneet sen vuoren tykö, joka voidaan käsin koskea ja joka tulleessa palaa, ettekä synkeyden, ette pimeyden, ette myrskyn, ette pasunan kaijun, ettekä äänen tykö, joka puhui niin, että ne, jotka sen kuulivat, pyysivät, ettei heille enää puhuttaisi. Siellä johon Mooses, kun menee vuorelle, niin siellähän tapahtui näin, että se oli niin kova kuultavaa se lakiliiton puhe sieltä. Sillä he eivät voineet kestää tätä käskyä, koskekoon vuorta vaikka eläinkin, se kivitettäköön. Niin hirmuinen oli se näky, että Mooses sanoi, minä olen peljästynyt ja vapisen. Vaan te olette käyneet Sionin vuoren tykö ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin tykö ja kymmenien tuhansien enkelien tykö. Taivaissa kirjoitettuun esikoisten juhlajoukon ja seurakunnan tykö ja tuomarin tykö, joka on kaikkien Jumala ja täydellisiksi tulleiden vanhurskasten henkien tykö ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmonta veren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Kainhan surmasi veljensä, vanhurskaan veljensä silloin ihan alkuaikona, ensimmäinen tavallaan marttyyri oli hän, että uskonsa tähden hänet veli surmasi. Katsokaa, ettette torju luotane häntä, joka puhuu, sillä jos nuo, jotka torjuivat, luotaan hänet, joka ilmoitti Jumalan tahdon maan päällä, eivät voineet päästä pakoon, niin paljoa vähemmän me jos käännymme pois hänestä, joka ilmoittaa sen taivaasta. Silloin hänen äänensä järkytti maata, mutta nyt hän on luvannut sanoen, vielä kerran minä liikutan maan, jopa taivaankin. Mutta tuo vielä kerran osoittaa, että ne, mitkä järkkyvät, koska ovat luottuja, tulevat muuttumaan, että ne, jotka eivät järky, pysyisivät. Sen tähden, koska me saamme valtakunnan, joka ei näy, olkaamme kiitolliset ja siten palvelkaamme Jumalaa hänelle mieli hyväksi pyhällä arkuudella ja pelolla, sillä meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. Todella hän synti ja viha ja siellä Jeesus kärsi sen tuomion meidän edestämme ja sitten tuosta uuden liiton
liitosta vielä yksi Johannes 2. Katsotaanpas mitä siellä luki. Ja siinä 25-28 ja jakkeet. Ja tämä on se lupaus, minkä hän on meille luvannut, iankaikkinen elämä. Tämän minä olen kirjoittanut teille ja niistä, jotka teitä eksyttävät. Tuolla edellä on tuosta. Mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä. Niin se opetus myös on myös totta, eikä ole valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Ja nyt tässä vielä siitä häpeästä. Ja nyt lapsukaiset, pysykää hänessä, että meillä hänen ilmestyessään olisi turva, eikä meitä häpeällä karkoitettaisi pois hänen tyköänsä, hänen tulemuksessaan. Eli todella tuossa, kun tuossa siitä hebrealaiskirjeessä puhuttiin, että kaikki tulee muuttumaan, Jeesus tulee tänne takaisin, meillä hänessä, kun luotamme hänen tähän sovitustyöhön, niin ei tarvitse häpeällä karkoiteta pois. Meillä on se häpeä otettu pois, kolkataan ristillä, silloin pääsiäisen tapahtumissa. Ja sitten tuossa, vielä tuosta, tuo viimeinen jäi tuossa samassa luvussa, eli tämä ensimmäinen Johannes 2:29, jos tiedätte, että hän on vanhurskas, niin te ymmärrätte, että myös jokainen, joka vanhurskauden tekee, on hänestä syntynyt. Eli Jeesus on puhdas, synnitön, ja hän antaa synnit anteeksi. Hän on armahtavainen, ja niin tulisi myös olla meitä, jos me olemme syntyneet hänestä. Eli meissä on sama henki, armon henki, anteeksi antamuksen henki. Ja sitten siitä seuraa meille itse kullekin, jos näin elämme. Annamme toisille anteeksi ja annamme itselle anteeksi, niin me pääsimme semmoiseen leppoon, joka on aivan ihmeellinen. Eli meille tulee tämä sabatin lepo. Ei ole enää sotia, ei tarvitse enää verenvuodatusta, niin kuin Markku jo tuossa sanoi, että uhreja ei enää tarvita, vaan me saamme levätä Jumalan teossa. Saamme levätä ja olla hänen omansa. Ei sotia enää toisiamme, eikä vain syntiä vastaan meidän on taisteltava, mutta ihan verille saakka. Siinä saamme, sitä saamme tehdä omalta kohdalta, mutta muuta ei niin kuin sota enää tarvita. Ja minä oli aivan ihana, tuossa tuli mieleen Daavidin kohta, kun hän taisteli paljon, voitti kansoja ja Jumala oli hänen kanssaan näissä asioissa, kun hän näitä sotia kävi, niin Jumala antoi niissä voiton. Ja tuolla ensimmäinen aikakirja 16. luku, niin siellä on aika kiva tuo viimeinen jäi, kun ne tulivat taisteluista ja sitten tuotiin se liiton arkkikin sinne takaisin Jerusalemiin ja siinä sitten polttouhreja uhrattiin ja sitten Daavid teki näin. Sitten kaikki kansa lähti kukin kotiinsa ja Daavid kääntyi takaisin tervehtimään perhettään. Minusta tämä oli jotakin aivan niin kuin ihanaa, että ei missään muualla Raamatussa minä ole niin kuin huomannut, että joku olisi palannut niin kuin taistelija, perheen kuningas
Ajatelkaa, miten ihanasti hän meni tervehtimään perhettänsä. Ja minä koen tänä iltana ihan samaa yhteyttä, että Jumala tulee meidän tykömme. Hän on meidän kanssamme. Hän haluaa tervehtiä meitä, siunata ja tässä lehossa saadaan hänen kanssa olla. Ja tämä kun on Jumalan kohtaamisen ilta, niin Jeesus on täällä. Hän kohtaa sinua ja minua ja me saadaan oikein iloita tästä pelastuksesta, minkä hän silloin 2023, miten se menee, montako vuotta sieltä on aikaa. Niin kaukaa on tullut tämä viesti meille ja se on kestänyt aikojen kulut. Ja jossakin hetkinen sanottiin vielä siitä, että oliko se tässäkin? Hetki, mä katson tuolta vihkostani, jos mä löytäisin sen. Ja meidän tulee muistaa hänen liittoansa. Niin kuin viimeksi tuo Päivä Juntumaa täällä puhui, niin muistutteli siitä, että miten meidän pitäisi muistaa näitä asioita. Ja kertaus ei ole pahasta, vaan päinvastoin, että näistä samoista asioista meidän on hyvä kuulla. Ja täällä tämä myöskin ensimmäinen aikakirja 16, se on, ja siellä 15 jälleen. Muistakaa hänen liittoonsa iankaikkisesti, hamaan tuhansiin polviin, sana, jonka hän on säätänyt. Eli se säädettiin Jumalan sana, että Jeesus kuoli ristillä Jumalan sanan mukaan. Hän eli eläväksi sanaksi tämän, mikä oli jo sieltä vanhan testamentin puolelta pitkästi. Koko läpi kulki tämä Jeesuksen sovitustyön sanoma verenvuodatuksesta ja hän oli puhdas, niin tänne saakka se on tullut. Ja myöskin sitten tuossa yksi Pietari 4, siellä sanotaan, mistä se löytyy, on puhunut lappu pois, katsotaanpas. Pietarin ensin tuossa Johanneksen ensimmäinen ilmestykseen mennä, siinähän se on jossain lähellä. Tuolla on toinen Pietari ja tuolta löytyy ensimmäinen. Yksi Pietari 4:7. Mitä siellä sanotaan, että nyt, mutta kaiken loppu on lähellä. Minä koen näin. Me elämme viimeisiä aikoja. Sen tähden olkaa maltilliset ja raittit rukoilemaan. Ennen kaikkea olkoon teidän rakkautenne toisianne kohtaan harras, sillä rakkaus peittää syntien pärjouden. Sitten vielä tahtoisin jatkaa. Se oli siinä. Rakkaani, älkää oudoksukko sitä hellettä, jossa olette ja joka on teille koetukseksi, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Vaan iloitkaa siitä myöten, kun olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita. Jos teitä solvataan Kristuksen nimen tähden, niin te olette autuaat, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän päällänne. Sen tähden uskokoot myös ne, jotka Jumalan tahdon mukaan kärsivät sielunsa uskolliselle luojalle tehden sitä, mikä hyvää on. Ja. Sitten tätä. Minäpä luen, mitä on tuohon
Jumala puhunut sanassaan, tai Jumalan sanahan tämä on, niin tässä sitten vielä tuota pitkänä perjantaina. Mennään tuonne. 1 Johannes 3.1. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden maailma ei tunne meitä, sillä se ei tunne häntä. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Sillä tämä on se sanoma, jonka te olette alusta asti kuulleet, että meidän tulee rakastaa toisiamme. Eikä olla Kainin kaltaisia, joka oli pahasta ja tappoi veljensä, ja minkä tähden hän tappoi hänet? Sen tähden, että hänen tekonsa olivat pahat, mutta hänen veljensä teot olivat vanhurskaat. Ja tämä on hänen käskynsä, että meidän tulee uskoa hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen nimen ja rakastaa toinen toistamme, niin kuin hän on meille käskyn antanut. Ja joka pitää hänen käskynsä, se pysyy Jumalassa ja Jumala hänessä. Ja siitä me tiedämme hänen meissä pysyvän siitä hengestä, jonka hän on meille antanut. Eli meille tämä rakkauden käsky on se käsky, mikä on tärkein, meidän tärkein. Ja siinä tulee täytettyä kaikki käskyt. Ja psalmi 95 on kehoitus kiittämään ja tottelemaan Herraa, mutta siellä sanotaan myöskin täällä lopussa sitten, ja mihin minä vihassani vannoin, he eivät pääse minun lepooni. Mutta Herra on tuonut minut viheriäisille niitylle lepäämään, ja virvoittavien vetten tykö hän on minut johdattanut. Ja täällä minä tahdon pysyä. Tämä on minun todistukseni. Ja psalmi 74.21. Tämä jotenkin kosketti tässä, kun ajattelin, että minä tahdon tässä pysyä. Älä salli sorretun kääntyä takaisin. Kurja ja köyhä saakoot ylistää sinun nimeäsi. Eli toivotaan, että Jumala ei salli meidän kääntyä hänestä pois. Ei hänen tyköänsä, ei seurakunnan tyköä. Vaan tahdomme palvella elävää Jumalaa ilolla ja riemulla yhdessä. Sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla ainiaksi tehnyt täydellisiksi ne, jotka pyhitetään. Eli tähän me uskomme, eikö vaan? Ja Jeesus on todella tehnyt sen siellä Golgatalla. Ja kyllä se pääsiäisen viikko hänelle oli varmasti tuskainen viikko ja raskas, mutta hän nousi ylös sitten pääsiäisaamuna, ja hän elää tänäkin päivänä. Minä olen sen todella saanut kokea ja uskon sen. Tahdon uskoa ja muistaa tämän aina ja iankaikkisesti. Oikein hyvää pääsiäistä kaikille. Aamen. Jumalan rauhaa kaikille. Yritän uutta laulua jälleen. Kohta saan seistä edessänsä, kohta saan laulaa verestänsä. Kohtapa nähdä saan Herran ja ylistä Jeesustani. Kerran laulun saan taivasta laulaa, laulun valtavan ihmeisen. Valkojoukossa istuimen luona, riemumielin väkittelen. Laulu verestänsä kallihista kaikuu,
kerran voimakkaasti halki taivaan raikuu. Kohta saan seistä edessänsä, kohta saan laulaa verestänsä. Kohtapa nähdä saan Herran ja ylistä Jeesustani. Harput helkkyy ja laulelot soivat halki taivasten taivaitten. Oimi armo, kun minäkin kerran yhdyn riemuhun voittajien. Laulu verestänsä kallista kaikuu, kerran voimakkaasti halki taivaan raikuu. Kohta saan seistä edessänsä, kohta saan laulaa verestänsä. Kohtapa nähdä saan Herran ja ylistä Jeesustani. Pyhän joukko nyt Jeesusta kiittää, laulaa kunnia Jumalan. Laulu soiku ni vesien pauhu, veri uhrista Golgatan. Laulu verestänsä kallista kaikuu, kerran voimakkaasti halki taivaan raikuu. Kohta saan seistä edessänsä, kohta saan laulaa verestänsä. Kohtapa nähdä saan Herran ja ylistä Jeesustani. Kiitos laulu nyt voimalla vyöryy, kaikki laulavat voitosta. Ilo suuri on istuimen eessä, kiitos Herran, halleluja. Laulu verestänsä kallista kaikuu, kerran voimakkaasti halki taivaan raikuu. Kohta saan seistä edessänsä, kohta saan laulaa verestänsä. Kohtapa nähdä saan Herran ja ylistä Jeesustani. Tämä laulu sopisi erittäin hyvin isolle kuorolle. Me olemme tämän kuorolla kuin laulavana, vaan emme kenenkään yksin ole kuulla. Ja se on mahtava laulu kerran siellä taivaassa, kun siellä enkelit ja lunastetut laulavat. Niin se on niin mahtavaa, että jos et vielä sinä kuulu tähän joukkoon, niin laita passa asiat kuntoon. Jeesus odottaa. Ja mulle tuli, että taivaasta pitäisi puhua tänä iltana. Ja ilmestyskirja paljon puhuu taivaasta. Ja sitten kun olen lukenut näitä kirjoja, joissa on käyty taivaassa, sitä on käyty ja tultu pois sitten, niin ei kukaan sieltä olisi halunnut tulla takaisin, kun he kokevat sen ihanuuden, mitä siellä on. Nähdä pyhät ja nähdä, niin kuin tässä edellä kuultiin, että siellä ei ole tuskaa, ei surua, ei murhetta, ei sotaa, ei kipua, ei mitään. Siellä on vain ihanuus. Että jos et sinä vielä omista tätä lippua taivaaseen, niin panepas kuntoon. Ja se lippu on Jeesuksen veri. Ja usein kun taivaasta puhutaan, niin sitten siinä samalla puhutaan myös siitä toisesta paikasta, mitä se ei ole. Ja ilmestyskirjassa kun luetaan 22 luku. Ja hän näytti minulle elämänveden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karissa valtaistuimesta. Ja keskellä sen katua ja virran molemmin puolella oli elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät. Antaen joka kuukausi hedelmänsä ja puun lehdet olivat kansojen tervehtymiseksi. Eikä mitään kirousta ole enää oleva, ja Jumalan ja Karitsan valtaistuin on siellä oleva, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä, ja näkevät hänen kasvansa, ja hänen nimensä on heidän otsissansa. Eikä yötä ole enää oleva, eivätkä he tarvitse lampun valoa eikä auringon valoa, sillä Herra Jumala on valaiseva heitä ja he hallitsevat aina ja iankaikkisesti. Tässä on pikkunen pätkä, mitä on taivas. Mutta sitten verrataan, mitkä sinne ei pääse.
Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, joka on saastainen, saastukoon edelleen. Joka on vanhuskas, tehköön edelleen vanhuskautta, ja joka on pyhä, pyhittyköön edelleen. Katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani, asettaakseni kullekin hänen tekoensa mukaan. Minä olen A ja O, ensimmäinen, viimeinen, alku ja loppu. Autuat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta ja he pääsisivät porteista sisäpuolelle kaupunkiin. Mutta sitten luetaan, minne jää ulkopuolelle. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot, huorintekijät, murhaajat, epäjumalan palvelijat, kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Ja nämä kaikki jätetään sinne ulkopuolelle, ne ei pääse sinne taivaaseen. Eli käytiin tuolla yhdessä kyläpaikassa, niin siellä kysyttiin siltä emännältä, että milloin hän on tullut uskoon. No 3-vuotiaana. Hän on ollut sitä niin kuin nykyaikaisesta, en osaa sanoa, semmoinen erikoinen lapsi, ylivilikas. Niin kun hän oli sellainen ylivilikas ja hän kävi kaikki kerhot ja pyhäkoulut ja kotona rakastettiin Jeesusta, niin no hän sitten sanoi vaan, että no Jeesus, tule sitten minun sydämeeni. Itse hän ei muista, mutta toiset kertovat, että 3-vuotias pikkutyttö jo pystyi ottamaan Jeesuksen sydämeensä. Niin, ja meillä kaikilla varmaan kuulijoilla tänään on enempi ikää, että mekin pystymme sen tekemään, ottamaan Jeesuksen sydämen Herraksi ja vapahtajaksi. Että ei siinä ikää katsota, onko paljon tai vähän, vaan sydäntä, haluaako ihminen ottaa Jeesuksen elämän Herrakseen ja vapahtajakseen ja haluaako hän todella päästä tähän ihanaan kultakaupunkiin, jonne Jeesus meni ja meni sinne valmistamaan meille sijaa. Hän on siellä ja odottaa meitä ja jos koska, niin tänä päivänä hänen tulonsa vaan lähestyy ja lähestyy ja aikaan merkit viittaavat, että Jeesuksen tulo on lähellä. Siksi älä sinäkään viivyttele, älä jää miettimään ja puhkailemaan, vaan ota Jeesus elämän Herraksi ja vapahtajaksi, niin sinullekin siellä sija valmistetaan. Ja jotkut, jotka on siellä käynnissä, siellä on eri asuntoja ihmisillä, että vähän sen mukaan, mitä ihminen tykkää täällä ajassakin elää, niin siellä saa sitten vähän sen mieleisen asuinpaikan siellä. Ja siellä kuulemma, kun kävelee, niin vaikka kukkien päällekin kävelee, niin ei ne kuole, ei ne taitu, vaan ne hyppää heti takaisin kuka ylös. Että se on siellä kaikki niin täydellistä. Täydellistä, niin kuin täällä meille, jos me kukaan päälle hypätään tai astutaan, niin sehän taittuu ja kuolee, mutta siellä ei. Siellä on elämää erilaista, että kyllä mäkin jotakin olen taivaasta kokenut. Silloin kun olin herätyksessä, niin koin hyvin voimakkaan, että on todella taivas ja on kadotus ja ihminen tekee valinnan ja ratkaisun kumpaan haluaa. Ja rukous tuli, että taivaaseen, taivaaseen. Ja jos sinäkin ystäväni todella olet tutkinut taivasta, niin sinäkin haluat sinne, että sinä haluat tänne jäädä kaikkien syntien orjaksi ja sitten ikuisuudessa se jatkuu se sama orjuus, jos ei ole lippua taivaan puolelle ja se on Jeesuksen veri. Se puhdistaa kaikista synnistä, valkaisee meidän vaatteemme. Ja siellä saamme iäti sitten iloita Herrassa. Ja täällä jos sairastamme, niin sielläkin oli se tädin mies, hänellä oli Parkinsonin tauti, mutta hän oli kyllä onnellinen. Nuoruudessa tullut uskoon, mutta tämä tauti hänellä jäiti, mutta onnellinen Herrassa oli, että hänkin odotti sitä päivää, että jolloin kaikki vaja lakkaa ja täydellisyys alkaa ja saa päästä sinne perille. Sinuakin odotetaan sinne perille. Tule, älä viivyttele, ota Jeesus. Sano Jeesukselle, tule minun sydämeen ja lähde todella uskovien mukaan ja kyselemään näitä asioita, niin sinulle selviää nämä. Ja Raamattu itse puhuu sulle ja
Jeesus puhuu, rakas taivaan Isä, sinä näet tämän illan kuulijat, sinä näet jokaisen. Ja jos joku on, jolla ei ole vielä rauhaa sinussa ja eikä ole vielä tämä taivaslippu kunnossa, niin anna hänen tänä iltana päättää. Minä haluan omistaa Jeesuksen. Minä haluan ottaa hänet elämän herraksi ja vapahtajaksi. Herra, kiitos Herra, että sinä seisot sydämen ovella. Sinä kolkutat, sinä pyydät, että tämä ihminen avaisi sydämensä ja sanoisi sinulle, tule Jeesus minun herrakseni, tule minun vapahtajakseni. Niin hän astuu sinun elämääsi ja saat kokea ja tuntea, kuinka ne synnin kahleet katkeavat. Synnin kiroili loppuu ja sinä haluat päästä niistä synnin kahleista ja ne katkeavat Jeesuksen nimessä ja veressä. Ole ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kiitos Jeesus, että olet kanssamme tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Muistan eräs henkilö, joka oli jo siellä taivaankodissa ja muista, kun hänen puolestaan rukoiltiin. Mä kysyin sitten, että no mitä se vaikutti se rukous? No, kirosanat jäi. Se oli ensimmäinen vaikutus. Ja sitten alkoi ne askeleet tällä taivastiellä, että tällaista ihmettä Jumala tekee. Ja moni on sanonut, että on siinä jäänyt sitten, jopa on voinut jäädä tupakka ja alkoholikin tai sitten myöhemmin. Jumala kyllä auttaa näissä asioissa, jos me olemme tosissamme ja haluamme tehdä totta elämässä. Rakas Jeesus, siunaa tänä ilta, siunaa jokainen todistus, siunaa laulut, siunaa Helliä, joka tulee nyt tänne todistamaan Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, sinä rakastat meitä ja sinä haluat meitä auttaa niissä vaikeuksissa, missä me olemme. Jeesuksen nimessä, aamen. Haluan pikkusen kertoa niistä suurista töistä, mitä Jeesus tekee tänä päivänä tuolla Israelin maassa. Se on minulle niin tärkeä se Israelin maa. Minä luin erään tuon amerikkalaisen semmoisen lähetyssaarnaajan kirjan, kun hän sinne vei evankeliumia sinne Israelin. Ja hän paljon siellä kävi siellä ja sillä tavalla tuli tutuksi näiden arabien kanssa niin, että kun hän oli hotellissa syömässä vaimonsa kanssa, niin hänellä oli rinnassa semmoinen neula, jossa oli semmoinen pikku levy, jossa luki niin, että siunauksia. Ja tämä arabi kiinnostui niin mahdottomasti siitä niin, että hänen pitää kyllä, se oli, meni kysymään niin, että myytkö minulle tuon neula? Sanoi, että minä en näitä myy kellekään, mutta minä aina annan jollekin semmoiselle, niin kuin, että olisiko se tarkoittanut niin, että niin kuin uskon tunneli ja tällä tavalla. Se sanoi, että anna minulle 4 tunniksi. Lainasi ja minä tuon sitten takaisin ja hän antoi, niin se tuli sitten takaisin ja hän sitten toi tälle vaimolle oikein hienon kaulavitja ja siinä luki kanssa, että siunauksia, semmoisen laata oli siihen sen kaulavitjan. Ja tällä tavalla tämä lähetyssaarna ja tuli tutuksi siellä ja rupesi levittämään evankeliumia siellä ja tämä arabi niin heti kuhtui hänet kotiinsa ja hän siellä saarnasi sitten tälle ja tämä tuli usko. Ja koko hänen perhekuntansa kohta vähitellen alkoi tulla usko ja sitten siellä niitä arabeja oli, hän kävi monta kertaa siellä ja sitten hän lähti niiden kanssa sitten niin sinne Kerassimin vuorille, missä nyt asuu nämä samarialaiset. Kun hän hyvin eristetyssä asemassa vielä ovat, että he tahtovat paeta kaikkia
tietoisia ihmisiä, että jos lähelle tullaan jottaa muuta asutusta, niin he lähtevät silloin pakkoon, kun ei toiset ei siedä niitä heidän toimituksia, mitä he tekevät siellä. Niin, kun ne niitä uhrimenoja siellä uhraavat edelleen, niin eläin uhreja ja sitten niitä pitoja, mitä heillä on. Niin, tämäpä otti tämä ja meni sitten sinne Samariaan ja meni sinne se ylipapin luokse ja julisti hänelle evankeliumia ja puhui siitä niin, että kuka on todellinen uhri, joka on uhrattu sinun syntien tähden ja meidän kaikkien ja koko maailman syntien tähden, ja puhuu hänelle Jeesuksesta. Ja tämä ei ole koskaan edes kuullutkaan. Ja se sillä tavalla ystävystyi tämän kanssa ja se tuli tämä usko, tämä ylipappi. Ja toiset erotti sitten hänet siitä ylipapin virasta, toiset papit. Ja tämä lopetti eläinten uhraamisen, se vain julisti tämä ylipappi sitten sitä niin, että Jeesus on kuollut meidän puolesta ja on uhrattu. Meidän ei tarvitse enää uhrata eläimme, eikä sillä tavalla sovittaa syntejämme, että Jeesus on se, josta on puhuttu, se Messias, niin sehän on se, joka on jo kuollut meidän tähden, mutta meidän ei tarvitse enää. Ja ne härpäsi vihaamaan sitä ja sitten siellä oli semmoinen tapaus, että siellä yksi äiti otti vauvaa ja sillä oli sitten sillä äitillä semmoinen hätä, kun sillä on huono ollut synnytys, että hän ei siitä selviä, niin toiset olisi mennyt sairaalaan, niin hän oli, se ylipappi oli sanonut, että älkää viata, mutta minun panna käet sen vaimon päälle. Ja niin siinä ne oli sitten sen hyväksynyt ja se oli pannut käteensä sitten sen vaimon, siis maan päälle. Ja se lapsi, vaikka ei ollut vielä maailmassakaan ollut, niin sieltä alkana kuullut sen lapsen ääni ja ylistys on ollut. Ja se lapsi syntynä maailmaan ja ylistys laulut. Ihan. Niin tämmöisiä ihmeitä se Jumala tekee siellä, missä hänestä julistetaan ja hänet ottaa ihmiset vastaan. Niin minusta tuntuu, että kyllä siellä varmasti niin Samariassa, niin, minä uskon niin, että siinä ihmiset, ne oli niin kerta kaikkiaan hämmentynyt siitä, niin että kaikki oli maahan rähmälleen kaatuneet ja ihmetelleet sitä ja jotkut jo alkana ylistää Herraa siitä niin, että kun tämmöisiä ihmeitä tekee Jeesus, niin on se kyllä ihmeellistä, että niin kuin Israelissa, niin no eihän siellä juutalaiset kaikki tunne vielä Jeesusta, mutta ennen muuta niin kuin nämä samarialaiset, kun ne oli silloin Jeesukseni aikana, niin nehän oli vihattu kansa. Mutta kun Jeesukselle ei ole vihattu kanssa. Ja niitä on sitten, kun ne pakenut omiin ollessa sillä tavalla, niin ei ole sitten evankeliumia tavoittanut. Mutta tämä mies vei niille evankeliumia ja se usko, se pappi sitten niin, että kohta kaikki, kun minä julistan tätä evankeliumia, niin kohta kaikki tullaan tuntemaan Jeesuksen. Ja sitten se opetti siitä sitten niin, että miten jo vanha testamentti on ennustana tästä Messiaasta 53. Kuka uskoo meidän saarnamme, kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivassa maassa. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä
muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Hän oli yleen katsottu ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet, mutta totisesti meidän sairautemme kantoi. Meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahantekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavansa kautta me olemme parantuneet. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Niin on ihan ollut niin väkevä totiste tällä, että kyllä se Herra vielä ihmeitä tekee. Niin kuin yksi on tuolla TV7:lla semmoinen pariskunta, jotka aina käyvät semmoisen pätkän siellä totistamassa, niin ne aina sanoo, että katselkaa Herran tekoja, niin me voidaan kuunnellakin Herran tekoja, mitä hän tekee tänä päivänä. Rakas Jeesus, kiitos siitä niin, että sinä kuolit kerran ristille ja sinä sovitit meidän syntivelkamme. Herra, meidän ei tarvitse uhrata enää eläimiä. Meidän ei tarvitse muuta uhrata kuin Herra tässä hetkessä, kun me uhraamme sinulle, Herra. Kiitos ja ylistysuhri. Se on se ainoa uhri, joka sinulle kelpaa, Herra. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä kuolit kerran meidän tähtemme. Kiitos siitä, että sinä tänäkin iltana olet haavoitettu, Karitsa. Sinä olet se, joka olet kantanut kaikki meidän rikkomuksemme ja syntimme. Kiitos siitä, että me jokainen saamme oikein tuntea se sydämessämme niin, että meidän syntimme on todella sovitettu. Ja sinä, joka et vielä tunne Jeesusta, niin sanoi, Jeesus, tule minun sydämeeni. Tule minun luokseni niin, että minä tahdon tutustua sinuun. Minä tahdon minäkin löytää sen parannuksen ja pelastuksen sinussa, josta Raamattu puhuu. Lue vaikka tämä Jesajan 53. luku, niin se jo paljon sinulle selit kertoo siitä, kuka Jeesus on. Tämä oli sillekin, samarialaiselle papillekin, tämä oli ollut se, joka oli avannut sitten tämä lähetyssaarna ja julistamana, että kuka on Jeesus ja kuinka hänen syntinsä on sovitettu. Ei hänen enää tarvitse tuota karitsaa uhrata, niin kuin ne siellä tekee. Kiitos Jeesus, että armahan jokaista samarialaista, Herra. Auta niin, että siellä ei sinun sanomasi leviää niin, että kaikki samarialaiskin tulee tuntemaan sinut, Herra. Jeesus kallis. Avaa myös meidän sydämemme, Herra, tänä iltana. Auta, että me, Herra, yhä enemmän kaipaisimme sinua. Herra, sytytä meissä oikein semmoinen pyhä hengen jano, Herra. Herra, täytä meidät oikein sinun kaipauksellesi, Jeesus. Niin, että me halaajaisimme oikein sinua. Niin, että meidän suusta me lähtisi, Herra, todistus jollekin ihmiselle. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä olet valmis tulemaan jokaisen luokse, joka sinua avukseen huuttaa. Ei tarvitse muuta kuin sanoa, että tule Jeesus, pelasta minut. Tule minun sydämeeni, ota minut omakseni, anna minun syntini anteeksi. Silloin sinä olet Jeesuksen oma. Kun otat sen uskossa vastaan ja lähdet kulkemaan sitä tietä, hän ei koskaan petä. Hän ei koskaan jätä. Jos sinä joskus kompuroit, niin hän on voimallinen nostamaan sinut jälleen. Älä jää sinne. Älä jää sinne nokallesi, joka on kaatunut sinne, niin älä jää sinne. Vaan nouse ylös. Jeesus on voimallinen kantamaan sinutkin kotiin asti. Kiitos Jeesus tästä pääsiäisestä, Herra, suolta, että meillä olisi Herra pääsiäinen, jossa muistelemme, Herra, sinun sitä tekoosi, mikä sinä teit meidän puolestamme.
Kiitos rakas Jeesus, että siunaa jokaista, joka täällä seurakunnassa on ja jokaista, jotka siellä katsovat netin kautta, Herra. Ole Herra armollinen meille kaikille, varjele kaikkia. Tänä pääsiäisen aikana kaiken näköisiltä tapaturmilta ja kaikesta, Herra. Ennen muuta siitä niin, että ei kukaan eksysi tältä tieltä, Herra. Siellä paljon on niitä, jotka ovat kerran lähteneet. Mutta he ovat jonnekin kompastuneet, Herra. Nosta sitä, Herra. Vedä heitä puolesi niin, että he taas löytäisivät, Herra, sinun tien sinun luoksesi. Kiitos Jeesus, että me saamme ylistää ja palvoa sinua tänä iltana. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. 102 lauletta ja sen laulu aina kolehti kerrallaan. Näistä hengellisistä laulukirjoista. Sellainen on ollut, on kuin
Ja kun katsoo tätä nykyajan kristillistä seurakuntamallia, niin monikohan olisi ristin luona, laske vähän alemmas, näkyy kaikkien laulut. Monikohan olisi ristin luona tuolta tanssina. Niin kuin muutamassakin videossa oli, kun minulle laitettiin oikein mukaan elävästä seurakunnasta kuva, että mitenkä se on, että tämmöistä se minun pitäisi olla, niin poski poskia vasten tango merellä soi. Niin minä, että on kyllä hyvin kaukana tuo sitä todellisuudesta. Sydän ei ole mukana. Eli on tehty uskovaisia, mutta ei ole tehty Jeesuksen seuraajia. Niin minua kyllä ainakin järkytti se homma, että Jumala varjokoon, että ei nyt ihan niin alas vajota, koska vaikka alhaana voi ja kulukkeja olla niinkin alhaalla, missä luulen, ettei Jeesus ole, mutta tuo on kuitenkin lohdullista, kun Jeesus ei pidetty minne. Ylen katsottu ihmisten hylkä ja kipujen mies, sairauden tuttava, mutta totisesti meidän sairauden hän kantaa. Niin kuinka nykypäivän seurakuntaa sitten siihen, mikä taistelevaa joukkoon, mikä niin kuin yrittää pitää sen raamatullisen kokonaisuuden kasassa ja julistaa evankeliumia kaikille nuorille, että joka uskoo ja kastetaan, hän pelastuu. Ja joka ei usko raamattu, se on se ainoa kriteeri, se sitten jonakin päivänä hän tuomitsee tavallaan itsensä kadotukseen. Minä en tahdo Jeesusta seurata, enkä mennä hänen jalanjälkeensä. Jumala nimittäin kahtoo sydämen eikä meidän ulkoisiin tekoihin. Vaikka se joskus tuntuu niin hurskaalta nuo ihmisten teot, kun aina tulee niitä videoita, että katohan ja kuuntelehan tuo ja katon ja kuuntelen sen, niin joten niin tuntuu, että vain niihin ulkoisiin seikkoihin kiinnitetään huomioon, niin hän ne teki Jeesuksessakin. Sinun opetuslapsesi eivät vaella, ja sinä et ole Jeesus, niin kuin olla pitäisi, ja minkä takia sinä huononlaisen kanssa, ja minkä takia publikaanin kanssa, ja miksi sinä olet syntisten ystävä, ja miksi sinä saarnat semmoisessa paikassa, ja ihan kaikkea. Ehittiin viikkoa vielä jälkeen. Mutta se on yksi varma tuntomerkki, että kun meitä oikein paljon kaivellaan, niin me ollaan vissi aika ikään Jeesusta kuitenkin hänen sydämisen muotoa. Nimittäin sata varmasti tiedän, mihin uskon ja kenenkä omaisuutta olen. Ja kun minä olen Jumala omaisuutta, niin hän ottaa minut matkassa, niin kuin sinä otat rahaa pussi, jos se menee vain ihan pois matkasta. Jos sinulla on tonnilappu, niin se ei 1 000 euroa siellä rahaa pussissa, niin minä luulen, että sinä välillä kokkeilet kadulla ikävistä. Onhan se tarvitse siellä? Onhan se siellä? Siellähän se on. Niin paljon kalliimpi arvossia me ollaan, että Jumala ei jätä minua pois, koska minä olen hänen omansa. Ja hän tehköön minulle pitää ihan ikinä tahtoa. Ajattelepa, kun Jeesus tuli Jordanilta ja oli ottanut kasteen. Pyhä henki tuli häneen. Hänen elämästään tuli tavallaan hullumylly. Tämä oli ihan niin kuin joku olisi sanonut, että nyt Jeesus meni jo perheksi. Hänen toimintansa oli hyvin radikaalia ja hänen puheensa oli hyvin radikaalia ja hän niin suututti ja hän niin ihastutti ja vihastutti samassa kokouksessa. Ensin kaikki, että jes, tätä me kaipaamme ja lopuksi niin ajoivat sitten jyrkättele, että kohta ukko lennät. Ajattelen, minkälaista käytöstä Jeesusta kohtaan. Niin minä olen ajatellut, että kun mä tulin uskoon, niin tämä on ihan samanlaista. Kiitos herralle. Parraillaan muuankin aikana katsoin minut tuosta seurakunnan ikkunasta ulos, että nyt se koko loppuu tuon armosta jauhaaminen, että nyt tässä vähän lakiakin olla. Niin, eikä mennyt kuin pari viikkoa, niin Sixpackin kanssa tullua vastaan ja toisessa kädessä tupakkitoppana S-Marketista. Minä ajattelin, että joo, sitä vissi olisi pitänyt lakia saarnata, että ne olisi sitten erilainen. Toivottavasti oli minun pommittama Sixpacki sitten, kun minä siihen vaikka pommitin paljon niitä traktaattisormen ympärillä aina kaatteli. On se kyllä kaunista tuo karokki ja sinne pisti sitten tätä traktaattia. Mutta kun Jeesus tehtiin synniksi sinun ja minun puolesta, kun hän otti pois maailman synnin, niin kaikki se, mitä me ikinä oli tehty, Jeesus tehtiin siis synniksi, ei syntiseksi, vaan synniksi. Siis joksikin semmoisiksi, mitä me ei edes käsitetä, että se on tässä maan päällä. Eikö totta? Hänet tehtiin synniksi, ei sanottu, että syntiseksi.
koska Jeesus ei tullut syntiseksi tämän maan päällä olla aikana, eikä hän koskaan ollut syntinen. Jumala hänet tehtiin synniksi. Hänestä tuli jotakin semmoista, mitä kaikki pahuus voi olla. Välinpitämättömyys. Ja kaikki se. Ihminen, siis sinä ja minä, me kaikki yhdessä tehdään syntiä. Se on ihan väistämätön tosiasia. Ja niin kuin oliko se edelliskerralla, vai sitten edelliskerralla puhuin, että ihminen jopa valehtelee 200 kertaa keskimäärin päivässä. Siis sinä ja minä. Me lapastaan tulemma tai eletään omalla elämällämme tai jollakin muulla. Me valehdellaan keskimäärin 200 kertaa joka ikinen vuorokausi. Mikä silloin ihminen on? Valehtelija. Ja yhdelläkään valehtelijalla ei ole osaa Jumalan palvelemassa. Siis me ollaan täysin toivottomassa tilassa. Ilman Jeesusta. Mutta Jeesus tehtiin valheeksi. Myöskin. Koska valehteleminen on syntiä. Mutta se on vain yksi osa, yksi ilmenemismuoto siitä, mitä se synti on, se on joku sellainen epämääräinen möhkäle, mille ei minä en ole löytänyt vielä järkevää selitystä. Siis väistämätön tosiasia, että me tehdään syntiä, koska me olemme syntisiä. Meistä ei tule syntisiä siksi, että me tehdään syntiä, mutta koska me ollaan syntisiä, niin me tehdään sitä väistämättä. Siis mä olen 200 kertaa vuorokausi. Tervetuloa valehtelijoiden klubiin. Ja jos joku jotakin muuta sanoo, niin minä haluan nähdä semmoisen naaman, joka ei valehtele. Ja sitten kun sä sanoo, että hän ei valehtele, niin minä nyt sinä vasta valheen löysisit. Mitä synti lienee? Voinneeko sitä kukkaan täysin selittää? Ja ensimmäinen Johanneksen kirja 5:17 sanoo, että kaikki vääryys on syntiä. Mutta se ei ole itse se synti, mutta se on se ilmenemismuoto, että me tehdään jotakin semmoista, mikä on väärin. Ja se on sitten syntiä. Kaikki vääryys, mitä teen itseäni kohtaan. Kuka muuten on tehnyt itseänsä kohtaan vääryyttä? Minä olen, niin minä. Minä luulen, että mistä jokainen joskus on, että me tehdään väärin itseämme kohtaan. Me jopa laiminlyömme omat tunteemme, tarpeemme, omat kokemuksemme. Tai sitten emme pidä itseämme minään. Siis valittelemme. Kun Jumala sanoo, että olet kaikessa kaunis. Olet arvokas, suuri, arvoinen. Ja me valehdellaan. Jumala, sinä valehtelet. Kaikki vääryys itseäni, lähimmäistäni ja Jumalaa vastaan on sitten tämän ilmenemismuotoa. Se on synti. Hebrealaiskirja 2:2 sanoo, että jokainen rikkomus ja tottelemattomuus saavat oikeudenmukaisen paikkansa. Siis rikkomus Jumalaa, ihmisiä, itseäni, yhteiskuntaa, kaikkea vastaan on synnin ilmenemistä. Tottelemattomuus. Jeesus sanoi, että antakaa anteeksi, ja minä, että kyllä minä vähän hampana varskutan vielä. Esimerkiksi. Ja monta muuta, mutta kuitenkin jokainen rikkomus ja tottelemattomuus, ne ovat synnin ilmenemismuotoja. Lista olisi tosi pitkä, mitä synti hallitessaan ihmistä on saanut ja saa edelleenkin aikaa. Ei meidän tarvitse kuin telekkari-ilta sillä aukasta. Ukrainassa sitten ei tätä tuhansia ihmisiä kuolee. Viattomia pommitetta. Nuoret ja lapset raiskattaa siellä Itänaapurin sotilaiden alla. Se on vääryyttä, eikö ole? Se on syntiä. Ja siinä vielä roomalaiskirja sanoo 5:12 ei ole ihmistä, joka ei syntiä tekisi. 3:23 vielä tehostaa sen. Siis joka ikinen ihminen me tehdään. On tehty väärin ja tehdään edelleenkin väärin. Ja Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema. Iankaikkinen ero Jumalasta. Jotakin Jumalan piti tehdä. Jeesus tehtiin juuri siksi synniksi. Ajattele, jos Jeesus olisi tehty lasilliseksi vettä ja Lean veistämä ja kohtas viemäriin. Tässä ei olisi vettä. Jeesus tehtiin synniksi ja hänet vietiin ristille. Jäikö siihen syntiä? Ingenting, sanoi Rosiana. Ingenting.
Synnin velka on todella suuri ihmisten keskellä, mutta se, että Jeesus tehtiin synniksi, siis ei sen vaikutukseksi, vaan aiheuttajaksi, mikä aiheuttaa meissä ihmiskunnassa sen ongelman. Se on ongelma. Tehtiin siksi, mikä saa aikaan kateuden, vihan, eriseuran, lahkot, murhat, syömimit, juomimit, hyvän ihmisen tunteenkin. Uskotko, että se hyvä ihmisen tunne on järkyttävän suurta ylipäätänä vähän parempi? Nyt pitää Markolle laittaa, jotta kun on vähän parempi. Se, että on Markko niin hyvä kuin minä. Muun muassa tätä tulee. Jumalan pilkat, sodat, kaikki raakuudet, myöskin välinpitämättömyydet. Myös ne, mistä roomalaiskirje puhuu, 1 ja 22, luetaan sitten vähän raamattuakin väliin. Kyllä minä uskon, että tämä aika pitkälle pitäytyy raamattuun, niin joku sieltä yhdentää sormen korviin, että en kuuntele, mutta se on hänen oma osansa. Raamattu sanoo 1.22. Kehuessa on viisaita, eli kehuminen on myöskin synnin ilmenemispuolta. Olevansa he ovat tyhmiksi tulleet ja ovat katoamattoman Jumalan kirkkauden muuttaneet katoavaisen ihmisten ja lintujen, nelijalkaisten materiaalisten kuvan kaltaiseksi. Sen tähden Jumala on heidät heidän sydämensä himoissa hyljennyt saastaisuuteen häpäisemään itse omat ruumiinsa. Eli Jumala ei ole hyljennyt syntistä, vaan heidät häpeällisiin himoihin. Sanottakaa, ole sitten himossasi. Joku sanoi, että muun muassa alkoholismi, että se on sairaus, mutta Jumalan sana ei missään kohti vetoa, että sairaat eivät peri Jumalan valtakuntaa. Ja juomarit ei peri Jumalan valtakuntaa. Niin minä uskon näin, että muun muassa alkoholismi on Jumalan vastainen asenne. Samoin kuin valehteleminen. Samoin kuin juoruaminen. Samoin kuin panettelu. Samoin kuin se, että minä olen välinpitämätön itseni kohtaan. En pidä minään esimerkiksi. Nuo, jotka ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen, kunnioittaneet palvelleet luotua enemmän kuin luoja, joka on ylistetty ihan kaikkisesti. Sen tähden Jumala on hyljennyt heidät häpeällisiin himoihin, sillä heidän naispuolensa ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnon vastaiseen. Eli kaksi näistä luulua saavassa vauva. Ymmärrätkö? Samoin miespuoletkin luokoi luonnollisesta yhteydestä naispuolten kanssa, ovat kiimoissa syttyneet toisiinsa ja harjoittaneet miespuolten kanssa riettautta. Villiintymisestä saaneet itse sen palkan, mikä Saara piti. Ja palkka se on sekin kyllä, että kun häpeällisiin himoihin hyljättää. Mutta jos haluat lukea, mikä se palakka on, niin luen kolmas Mooseksen kirja 18.22. Ja niin kuin heille ei kerronut pitää kiinni Jumalan tuntemisesta, niin Jumala hylkäsi heidät heidän kelvottoman mielensä valtaan tekemään sovimattomia. Siis Jumala hylkäsi heidät, jotta no, hallitko syyti teitä. Antaa mennä, täysille. Jonakin päivänä tulee toppi, että kerta kaikkea, mitä ne on tehnyt. He ovat täynnänsä kaikkea vääryyttä, siis synnin ilmenemismuoto. Pahuutta, ahneutta, häijyyttä, kateutta, murhaa, riitaa, petosta, pahan ilkisyyttä. Nyt korvaan kuiskutteli. Ootko sinä kuullut, mitä sinne Markulle kuuluu? Oi meitä. Se on korvaan kuiskuttelu. Se on synnin ilmenemismuoto. Panettelijoita, Jumalaa vihavaisia, väkivaltaisia, ylpeitä, kerskäliitä, pahan keksijöitä, vanhemmille tottelemattomia, ajattele kakarakin juoksevan ulkona ja sanoo, että ota palukko kiinni, jos saat. On isä sanonut, että kun alapa tullut tänne, niin selvit taas se. En mä luule kukkoa, että mitä tulee. Niin. Vailla ymmärrystä, luotettavuutta. Siis luotettavuuskin on, ajattele tässä. Siis, että... Niin. Olenko minä luotettava? Ja oletko... Minä en sinua kysyä vasta, mutta minä kysyn itseltäni, että olenko minä luotettava. Jumala näki nimittäin Daavidin, että hän on hänen sydämensä muotoinen mies, eli hän oli luotettava. Eli tarkoittaa sitä, että kun Jumala mihin olisi asettanut, pysy siinä tappi. Vailla rakkautta ja vailla laupeutta, jotka vaikka ovat Jumalan vanhurs, tuntevat Jumalan vanhurskauden säädöksen, että ne, jotka sen kanssa tekevät, ovat kuoleman ansainneet. Eivät ainoastaan itse niitä tee, vaan vielä osoittavat hyväksymistä niille, jotka tekevät. Koska synnin palkka on kuolema.
Ja psalmi sanoo, että kun te teette tämmöisiä, niin minäkö olisi vaiti. Ja nyt Jumala ei ole ollut vaiti, kun mulle tämän tekstin katsoi. Ja niinpä se 18, roomalaiskirja 1 ja 18, se sanokin, että Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkea jumalattomuutta vastaan. Elikkä se synti voisi olla Jumalan vastainen asenne, jumalattomuus. Esimerkiksi. Mikä sitten rönsyy vähän erinäköisinä kasvina. Elikkä roomalaiskirjassa puhuu, että Jumala on hyljennyt himoihin. Kaikki himoitseminen ei ihan tajakaan aina olla hyvästä. Kyllä minulla auttaa himoitti tuolla käännössä. Olisi tehnyt mieli vaihtu. Se oli hirveä autokuume. Ja tämän kallella kahteli, että olisi se mukava lähteä uudella autolla. Mutta, kuten ymmärrät, niin on joku asia tässä maailmassa, ihmissydämessä, minkä ihminen osti saatanalta. Ensinnäkin se oli ylpeys. Olla Jumalan kaltainen. Nyt me jälkikäteen mietitte, että voiko jos onko se ihan kaikki se elämänpuusta. Elämänpuusta ottaneet. Aadam ja Eeva täällä mennä reoottaa, siis samalla kenen käärmeen perässä ryhdellisi. Eipä kyllä kovin häättöistä olisi. Vai ei ole kyllä minun kakkansa varmasti. Mutta jos Aadam ja Eeva ei olisi tuolta tehnyt, niin minä olisin langennut. Se on Kristian sanonut, että minä sen olisin tehnyt. Ja minusta eteenpäin olisi sukukunnalla herry. Ajattele, mitä tuntuisi minun johdolla lähteä pois paratiisista. Minä luulen, että Ville hipuisi nyrkkiä mulle kerta kaikille, mikä tein. Nyt me ollaan sitten synniä ja sairauksia. Ostettu ne saatanalta, mitkä ovat tietyllä tavalla monta kertaa synnin. Mennäänpä sitten sen Getsemaaminen. Nyt kohta lähtee vappavetyyhti purkkaumma. Elikkä Matteuksen evankeliumi. Siellä kerrotaan Jeesuksen viimeisistä taisteluista. 26. Ja ajattelepa, kun Jeesus oli viimeisellä aterialla, niin minä mietin päivällä sitä, että kuinka hän otti leivän, mursi ja antoi opetuslapsille myöskin Juudaksen. Jeesus tiesi sen, niin hän ei vielä siinä vaiheessa tehnyt minkäännäköistä erotusta eikä syyttämistä. Siis viimeisen vettomasti Jeesus tiesi, että se varastaa nuo kaikki muut ihmiset. Jeesus tiesi, että Juudas valehtelee niin kuin kaikki muut ihmiset. Mutta se, mitä Juudas teki, kavalsi Jeesuksen. Miksikä? Koska hän avasi sydämensä saatanalle. No, luetaan 26 ja 30. 9 sillä eteenpäin. Muutamme jakkeita ja pieniä selityksistä, mitä nyt sitten siinä auringossa näin kirjoittaa. Hän meni vähän edemmäksi, lankesi kasvoille ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menkö minulta pois tämän malja, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä, siellä kun Jeesusta tehtiin synniksi. Hän kuitenkin taipui Jumalan tahtoon. Mitä on semmoisia asioita, mitä minä elämässäni olisin kieltänyt, minkä olen rukkousvastauksena saanut, että Jumala antaa tehtävän, että teen nyt näin. Nimittäin ne on joskus aika vaikeita. Mutta Jeesus sanoi, että ei niin kuin minä, vaan niin kuin sinä. Ja Jeesus tehtiin silloin synniksi, hän joi sen mallin, hän otti vastaan vielä sen viimeisen siitä. Ihmiset sitten saivat katella myöhemmin, mitä Jumala, Isä, siis Pyhä Jumala, ajattelee synnistä ja synnistä, joka tuhoaa ihmistä. Kun luettaa sitten myöhemmin täällä tätä, luettava tämä, niin katsotaan sitten
Juudas sitten tulee kavaltaa Jeesuksen. Tuolta ruvetaan kahtomaan. 57. Mutta Jeesuksen kiinniottajat veivät hänet ylipapin kaipaan eteen, ja ne kirjanoppineet ja vanhemmat olivat kokoontuneet. Ja Pietari seurasi häntä taaempana ylimmäisen papin esipihan asti, ja hän meni sinne, istui palvelijan joukkoon nähdäkseen, kuinka lopulta kävisi. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät väärää todistusta Jeesusta vastaan tappaaksensa hänet. Siinä alkaa niin kuin ne synnin vaikutukset näkyä sinne ympärille. Mutta eivät löytäneet, vaikka monta määrää todistajaa oli tullut esille. Mutta vihdoin tuli kaksi. Ja he sanoivat, tämä on sanonut, että minä voin heijottaa maahan Jumalan temppelin 3 päivässä sen rakentaa. Silloin ylimmäinen pappi nousi, sanoi hänelle, etkö vastaa mitään siihen, mitä nämä todistavat sinua vastaan. Mutta Jeesus oli vaiti. Niin ylimmäinen pappi sanoi hänelle, minä vannotan sinua elävän Jumalan, Jumalan edessä. Siis Jumalan edessä vannottaa elävän Jumalan kautta. Että sanot meille, oletko sinä Kristus Jumalan poika? Jeesus sanoi hänelle, sinäpä sen sanoit, mutta minä sanon teille, tässä edes te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella tulevan taivaan pilvissä. Silloin ylimmäinen pappi repäsi vaatteensa, ja hän on pilkannut Jumalaa, mitä me enää todistia tarvitsemme. Katso nyt, kuulitte hänen pilkkaamisensa. Miten teistä on he vastasivat sanoen, hän on vikaapää kuolemaan. Ja nyt alkaa näkyä sitten ne synnin ilmenemismuodot. Mitenkä niin kuin, mitä synti saa aikaan. Syrkivät häntä silmille, löivät häntä nyrkillä kasvoihin, sivalsivat häntä poskelle, pilkkasivat profetoin meille, kuka se on, joka sinua löi. Ja sitten Pietari kieltää hänet siellä ja sadattelee myöhemmin ja kohta jatkuu tämä sama. Sitten siellä pidetään neuvoa 27. luvun alussa Jeesusta vastaan tappaaksensa hänet. Elikkä siitä, mitä Isä, Pyhä Jumala ajattelee synnistä, joka tuhoaa ihmistä, rupeaa pikkuhiljaa kohta näkymään. Sitten ovat hänet veivät pois, antoivat maaherran Pilatuksen eteen. Ja sitten ne... missä se oli? Löyttämättä 20 jakkeesta. Mutta ylipapit ja vanhemmat yllyttivät kansaa anomaan Barabbasta, mutta surmauttamaan Jeesuksen. Ja maaherra puhui heille ja sanoi, kummanko näistä tahdotte, että minä teille päästä, niin he sanoivat Barabbaan. Pilatus sanoi heille, mitä minun sitten on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi. He sanoivat, kaikki ristiinnaulittakoon. Ja maaherra kysyi, että mitä on tehnyt, mutta kaikki huusi ristiinnaulittakoon. Ja sitten Pilatus pessee kätensä. Ja sitten tuolta alkaa 25 säppistä. Kaikki kansa vastasi ja sanoi, tulkoon hänen verensä meidän päälle ja meidän lasten päälle. Silloin hän päästi heille Barabbaan, mutta Jeesuksen hän huoskitti ja luovutti ristiin naulittavaksi. Eli Jeesus ruoskitti. Tiedätkö, minkälainen se ruoska oli? Se nahka suikalleet, johon päähän oli sidottu semmoisia niin teräviä tämmöisiä koukkuja. Väkässä niin kuin pikkukuokkia. Ja kun sen aikainen raaka sotamies vettää olan takkaa ja iske, niin kylkilut katkii ja kun se tarttuu, se repästää niin, että nahkasta tulee tuommoista pitkää suikaletta. Kaikki lihat ja luut mäskäyttyy, mihin se osuu. Ja se on se synnin, mitä niin kuin Jumala ajatteli synnistä, mikä tuhoaa ihmistä. Koska hänet tehtiin synniksi, niin synti saa sen eläkkeeseen. Ajattele, siis minä en oikein osaa, kun Jeesus muuttuu Jumalan pojasta, ruumiillisesta pojasta synniksi. Minä uskon näin, että sisällisesti hän oli kuitenkin Jumalan poika kiinni ruumiissa, mutta hänen ruumiinsa muuttui synniksi. Koska ei Jeesus uskomista eikä jumaluutta tavallaan lopettanut, vaikka hänet katkaistiin Jumalasta. Hän muuten ei olisi kestänyt, vaan paennut ja toiminut toisin, jos hän olisi muuttunut kokonaan synniksi. Hän olisi ollut vähän niin kuin Putin tai Hitler.
synnin ruumiillista. Mutta vielä ristillä Jeesus sanoi, Jumalani, Jumalani, miksi sinä hylkäsit? Ristiriidasta, eikö totta? Kaikki se, mitä Jeesukselle tehtiin, oli synti ja sen ilmeneminen. Siis synti sai rangaistuksensa ja synnin ilmeneminen näkyy hyvin selvää. Ja Jumalan viha ilmestyi, Jumala käänti selkänsä, ilmestyi myöskin ristillä syntiä kohtaan, kun Jeesuksen ruumis runnettiin. Mutta Johannes 3.16 sanoi, Jumala on rakastanut maailmaa, eli Jumalan rakkaus ja armo myöskin ilmestyi ja sääli ihmistä langennutta kohtaan. Se ilmestyi ristillä Jeesuksessa. Ja Jumalan viha ilmestyi Jeesukseen ja Jeesuksen rakkaus siellä vielä oli, kun hän sanoi, että anna heille anteeksi. Niin ilmestyi myöskin sitten ihmistä kohtaan, joka oli tehnyt kaiken tämän ja tekee edelleenkin. Ja Jeesus tuli nyt ottamaan pois sen maailman synni, että jokainen, joka uskoo, niin häneltä otetaan pois, jos hän haluaa vain. Jumala rakasti syntistä ja Jumala vihasi syntiä, joka tuhosi ihmistä. Oli valtava ristiriita, jotakin piti tehdä. Ja kun Jumala vihasi syntiä, niin hän antoi oman poikansa sitä varten, että se synti sai ilmetä ja se lyypään hän ei jäänyt pois sen. Hän otti pois maailman synnin, mitä jää jäljelle. Kiitos Jeesus, rakas. Paljonko sulla on syntiä, jos Jeesus ei kaikki pois? Kerropa mulle. Kello enää kuin yksi synti. Kerrota kaikki. Rahalla olla kaikki synnit anteeksi mä sain yksin vedestä Jeesuksen. Tiedätkö mitä jää jäljelle siinä vaiheessa, kun otettiin pois synti, joka tuhoaa ja tappaa ja tekee Putinia tämän maapallon päälle. Joku sanoo, että Putini on suurin synti, niin höpö höpö. Jos mulla on yksi synti tai 9999 tunnalla, niin minä olen samalla kenon menossa ihan samaa tietä, samalla kenon synti. Roomalaiskirja 1. 16 ja 17. Kun otettiin synti pois. Sillä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi, juutalaisille ensin, sitten myös suomalaisille ja kreikkalaisille. Sillä siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, kun kirjoitettu on. Vanhurskaus on elämä uskosta. Ja sillä Jumalan viha ilmestyy taivasta kaikkien ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Mutta kuitenkin evankeliumi myöskin on ilmestynyt, Jumalan armo ilmestynyt meille pelastukseksi ja evankeliumi on se Jumalan voima. Ilman tätä pääsiäisen tapahtumaa näin ei olisi käynyt. Me kannettaisiin vasikkaa tuonne rannalle ja pistettäisiin alttariin. Jäljelle jää ainoastaan Jumalan voima synnin vaikutusta vastaan, synnin, mikä asuu minun lihassani. Matteus 27 ja 27 luetaan sitä. Silloin maaherran sotamiehet veivät Jeesuksen mukanaan palatsiin, keräsivät hänen ympärilleen koko sotilasjoukon. He riisuivat hänet, panivat hänen päällensä tulipunaisen vaivan. Päänsivät orjantappurista kruunun, panivat sen hänen päähänsä ja ruovon hänen oikean kätensä, polvistuivat hänen eteensä, pilkkasivat häntä ja sanoivat, terve juutalaisten kuningas. Se litostroton, missä tämä Via Dolorosa alkupiste oli, siellä tehtiin tämmöistä Jeesukselle, se oli vähän niin kuin tämmöinen sotilaiden juttu. Ruoskinta, fyysinen ja henkinen, he riisuivat hänet ja pukivat hänet kuninkaan asuun. Eli Via Dolorosa lähtee tästä vitostrotonista, se on ihan alkupää. Hänelle laitettiin kruunu ja viitta. Ja siinä vitostrotonissa on vieläkin löytty, piirretty, siellä on pelilauta. Tai lautoja, semmoista se, olikohan se peräti kuutteen osa jaettu. Elikkä semmoinen kuningaspeli. Tiedätkö mitä se tarkoittaa, se kuningaspeli siellä? Jos et ole kuullut, niin et.
Se oli kuitenkin arpapeli. No sotilaat aikansa kuluksi silloin aikaisemmin, ennen kuin Jeesus oli siellä, niin kahtovat, että hei, tuossa orja. Ja ne heitti sitten noppa. Ja mikä sitten mihinkin orja sattui. Esimerkiksi 6 orjaa oli ringissä, ja sitten kun se sattui, että tämä Markku on puolossa tänä iltana. Jos ajatellaan, että minä olisin orja. Minut olisi puettu kuninkaan vaatteisiin. Minä olisin saanut kuninkaan kruunun. Minulla olisi mahtava olo. Ja sitten ne olisi pukenut ja pukivat sen orjan vaatteisiin. Niin he palaveli sitten tavallaan kumartivat sitä ja antautuvat sen niinku vallan alle ja se orja sai tuntea itsensä kuninkaaksi. Mutta tuo peli päättyi siihen, että orja menetti henkensä. Ajattelepa miltä tuntuu, kun yhtäkkiä orja olikin kuninkaanosassa. Jes, nyt mä oon mahtava. Se on sitä synnin lyhypaikasta nautinto. Minä olen mahtava. Mutta Jeesus oli siellä samalla tavalla orjan asemassa, koska hän otti meiltä orjuuden pois. Hänestä heitettiin hänen vaatteista arppaa. Hän oli juuri sitä samalla pelipaikalla. Hänet tuettiin samalla tavalla kuin kuka hyvänsä orja. Kuninkaan vaatteisiin. Hänen päähänsä pistettiin piikkikruunu, lyötti vielä ruovolla, että pyssyy sinun kuninkuutesi. He kumartivat ja ivasivat häntä. Samalla tavalla kuin sitä orjaa, joka oli edellispäivinä menettänyt henkensä heidän pelissänsä. Ihan hirveetä. Synnistä tulee lyhypäiväinen nautinto. Siellä orja tunsi maulta, olen jotakin. Mutta sen loppu on aina lopputon. Jeesukselle tuottiin sitten viiniä, niin kuin tuossa laulettiin. Ja sappea ja etikkata. Sappea sotkettiin viiniin ja etikkaa sotkettiin ja niitä tarjottiin Jeesukselle. Jeesus ei tahtonut juoda sitä. Psalmi 96 ja 22 lukee siitä, että toteutui tämä profeetia, joka oli psalmeihin kirjoitettu silloin, kun Jeesus oli sitten ristillä. Mutta voit ymmärtää, jos palataan vielä siihen vitostotomille, eli missä Jeesusta ruoskittiin. Miten se todella oli verinen paikka? Montako kymmentä tai sataa orjaa aikaisemmin oli lyöty kuoliaaksi heidän pelissänsä? Se on synnikilmeys. Nyt oli Jeesuksen vuoro. Ajattele, kun hän oli siellä, hän otti myöskin sun ja mun orjuhe vastaan. Kiitos Jeesus. Onko se vastaan ottamisen arvoinen vapaus? Älkää uudestaan antako sitoa itseäni orjuuden ikässä. Ei tarvitse enää sanoa vauhuna ole jotakin. Saan olla oma itseni. Jeesukselle annettiin juotavaksi sappi, viiniä tai etikkaa. Jeesus ei tahtonut sitä juoda. Oliko teillä auki se psalmi 96-22? Ei meidän raamatussa ole niin monta jaetta siinä. Eikö ole? 96 ja 12 vaan, 12. Onkohan mulle sitten 12 siinä? Varmaan on joku virhe mulla tuossa, kun ulkona kirjoitetaan. Ei Jeesus sitä tahtonut juoda. Syy lienee siinä, että juoma meni juomakelvottomaksi. Eli se oli kiusanteko. Ajattele, että jos on joskus Jerusalemissa käynyt ja keskipäivän aikaan, kun ihminen nostetaan aurinkoon taahtumaan, missä aurinko tekee pyöreä varin ihmisen alle. Tulee valtava jama. Ihminen ei kuole veren hukkaan, kun hänet on lyöty käsistä ja akillesjänteiden tarkkaan ristille kuolemaan. Kun ihminen lähtee vaipumaan alas, häneltä loppuu happi. Ja niin pitkään kuin ihmisessä on voimaa, hän jaksaa potkasta ylös. Jotkut viisaat sanoo myöskin näin, että on toinen ajatus tälle, että sappi viinin kanssa sai juojan semmoisen humalakautta huumausaine vaikuttavan olosen tilaan
missä kestää kitumista vielä pidempään. Ja oli ihana katella, kun ihminen riutuu tosissaan. Mitä luki sinä 96 ja 12 jälkeen? Riemuittoa, kerot ja kaikki, tai kerolla on kaikki metsän puuta riemusta. Joo, ei ole se sekoittu. Mutta kuitenkin siellä sanoi, jossakin oli se psalmissa, kun minä luin, että he heittävät minun vaatteestani harpaan ja silleen. No, mutta katsotaan tuo 69 ja 22 on tämä, missä annettiin tämä koiruohoa ja antoi minun syödäkseni, juottivat minulle janoni hapan viiniä. Niin siellä tuo hapatettu viini sitten oli Jeesuksen juotavana. Mutta profeetia toteutui kuitenkin. Ja oli vain valtava kiusanteko sieltä. Sitten jos katsotaan vielä tuo Jesajan kirjan kohta tähän luettaa, niin tämä lakkaa olla sitten siinä. Hän kasvoi Herran ja toinen. Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä omiutta, niin näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon olisimme mielistyneet. Samoin on myös nykypäivänä Kristusruumis seurakunta. Jos nämä merkit kohdalla, niin minusta asiat on hyvin, todella hyvin, että ihmiset ei mielisty siihen. Hän oli yleen katsottu ihmisten hylkemä, kipujen mies, sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksitty, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahantekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällensä, että meidän rauha olisi, ja hänen haavansa kautta me olemme palautut. Me vaisimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkisi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelka. Kaikki se kipu, kaikki tuska, kaikki se, että kylkilut oli kappaleen. Kaikki se oli sitä, että meidän syntivelkamme meni hänen päälle. Häntä piinattiin, hän alistui siihen eikä suutansa avannut, niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään. Niin kuin lammas, joka on äänelikä itseänsä edessä. Ei hän suutansa avannut. Ahdistettuna ja tuomittuna hänet otettiin pois, mutta kuka hänen polvikunnastaan ajatteli? Sillä hänet temmattiin pois elävien maasta. Minun kansani rikkomusten tähden kohtasi rangaistus häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattoman joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa, sillä hän ei ollut vääryyttä tehnyt, eikä petosta ollut hänen suussansa. Ei tarkoita maallista rikkautta, vaan sitten sitä rikkautta, kun se on rikkautta, mikä on. Mutta Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä hänet sairaudella. Ja jos sinä panet hänen sielunsa vikauhriksi, saa nähdä jälkeläisiä elää kauan. Herran tahto toteutuu hänen kauttansa. Sielunsa vaivan tähden hän saa nähdä sen ja tulee ravituksi tuntemuksensa kautta. Hän minun vanhurskas palvelijani. Vanhurs kautta monet sälyttäen päällensä heidän pahat tekonsa. Ja sitten 12 jakkessa sanoo, sen tähden minä jaan hänelle osan suurten joukossa ja väkevien kanssa hän saalista jakaa. Sillä hän antoi sielunsa alttiiksi kuolemaan. Hänet luettiin pahantekijän joukkoon. Hän kantoi monien synnit. Hän rukoili pahantekijän luonesta. Ajattele, miten tarkka kuvaus Jeesuksen viimeisistä taisteluista, kun hän vapautti meidät. Mutta tuo oli minulla semmoinen tuntuu, että niin kuin nahka kaikki hermeytyi, kun mä ymmärsin, että Jeesus otti orjuuden pois, koska hän asettui orjan asemaan pelikentälle, missä orjat menettivät henkensä. Kiitos. Eiköhän tämä ollut tässä. Mutta Jumala on jo tehnyt. Eikö
ei sitä voi paremmin tehdä. Jos joku sanoo, että hän voi tehdä jotakin paremmin kuin Jumala, niin mene ja tempasi ilmasta tyhjästä ja tehdä tämmöinen kivi ja tuu mulle nähtäväksi. Sitten kun se on itse tehnyt, niin sitten minä uskon, että sinä voit syntisikin hallita sen, mikä minussa asuu. Mutta ellei, niin heitetään sielumme Jumalan käsiin. Hän pitää meistä huolta. Jeesus otti myöskin orjuuden. Se oli minulle kyllä sellainen, että en oikein pystynyt käsittämään, että minun ei tarvitse enää olla ihmisten orja. Sanooko te mitä hyvänsä, tehkö te mitä hyvänsä. Minä ainoastaan saan uskoa, että Jeesus on vapahtanut. Edellinenkin vapahtaa. Ei muuta kuin lähdetään huomista kohti valehtelemaan 200 kertaa taas. Ja luottamaan siihen, että Jeesuksen veri on puhdistava aine, joka koko ajan puhdistaa meitä kaikista synnistä. Taivaan Isä, kiitän sinua poikasi uhrista siitä, että se on täydellinen. Se on niin täydellinen vapausuhri, että me emme voi kuvitella sitä. Pyydämme, että Jeesus koskettaisi nyt sairaita, koskettaisi niitä, joilla on vaivoja, koskettaisi niitä, jotka vaeltavat orjuuksien alla. Luulen, että kristityn pitää vielä raataa ja orjan tavoin ahertaa jonnin joutavia asioita. Jeesus, sinä olet meidän vanhurskautemme, sinä olet meidän pyhityksemme, sinä teet meissä kaiken sen, minkä Jumala tahto hyväksi näkee ja täyttää meidän elämässä. Siksi annamme itsemme uhriksi, otolliseksi uhriksi Jumala sinulle. Se on järjellinen Jumalan palvelus. Pidä sinä meistä huolta ja tie meissä tahtosi niin kuin sinä parhaaksi näet. Herra, siunamme niitä, jotka ovat sukulaisiamme. Heillä tunne vielä sinua. Jeesuksen nimessä on paljon nimiä. Ja meidän sydämissämme Jeesuksen nimessä kannamme heidät tässä hetkessä sinun eteesi. Muistamme myöskin ystävän Jussia, Herra, kosketa häntäkin, että hän saisi kokea terveyden ja eheyden. Jeesus, sinun veri haluaisi. Auta niin, että nuo ukiisen saarnamiehen rukoukset voisivat tulla kuulluksi ja muista Jumala sinun edessä. Ja armahda sen takia tuota miestä ja nosta hänet valolle Jeesuksen nimessä. Siunamme niitä, jotka ovat meitä vainonneet. Siunamme heitä, jotka parjaavat. Siunamme niitä, jotka puhuvat meistä valheiden ja kaikki mistä pahaa. Me tiedämme, että Jumalan kirkkauden henki lepää meidän ylinnämme juuri sillä hetkellä. Kiitos Isä, että lasket rauhan meidän sydämiin, mutta niin myöskin niiden, jotka eivät kaikki ymmärrä tätä kaikkea. Kutsu Jeesus heitä valtakuntaansa. Jeesuksen nimessä, joka siunatetaan. Laulettaanpa taivaasta vielä tähän loppuun laulu, joo. Ja sitten voisi ottaa kahville, niin kerittää nauttia toistemme seurasta. Ja keskiviikkona sitten sanan ja rukkouksen ilta ja seuraavana lauantaina sitten tulee evankelista tuosta Sotkamon puolelta. Varmasti siellä Facebookissa jo oli Heikki. Tääkö se Heikki? Niin hänellä on semmoinen, miten minä sanoisin, innostava sana. Eli se on in, sisään ja nostava. Niin tullaan suurella joukolla kuulolle. Taivasta nimittäin puuttuu aika paljon kaukoja tässä kaulussa käytössä leviä. Jos et ole koskaan ennen kuullut, niin huomaa, että niin se vaikka on, ei sitä kaikkea paljon kaukoja ole. Sarvat laulut kertovat maasta taivahan, usein laulut unohtaa kauniin kotimaan. Taivas
surua, vaan ilon tikuinen. Aivassa ei tupakka, ei kaljaa kaupata, ei ole siellä saasteita, ei kukaan sairasta. Ovet ei ole lukossa, ei kukaan varasta, ei isä, äiti, eroa, on kaikki ikuista. Siellä meri lasi niin kuin kirkas kristalli, ei tauri sitä jäädytä, on kesä loputon. Ei polta siellä aurinko, vaan Jeesus valaisee, ja ruoka aina maksuton, elämän puussa on. On Jeesus taivaan kuningas, hän hallitsee, ei diktatori ole hän, vaan rauhan ruhtinas. On kruunu hällä kultainen ja vaate valkoinen, rinnan kohdalla vyötetty on vyörykultainen. Harva matkalla on taivaan kotini, voi kuinka sulle kertoisin tien oikean. Jeesus on tie taivaan annan pohja matkalla, ei eksy tietä taivaan, ei koikaan matkaaja. Tänään sulla edessä vain kaksi valintaa. Portti taivaan avointa, odottaa astujaa. Ei sovi siinä sisälle, hyvä ihminen. Ei oma usko, hyvät työt, ei kirkko kunnakaan. Mä toinen tie maailman kutsuu seuraamaan. Vain hetken hurman tarjoaa se sulle päällä maan. Kun aika loppuu päällä maan, ei taivas odota. Niin tuska alkaa ikuinen. Tielle taivaan, pois tieltä taivaan maan. Jeesus auttaa jokaista taivaan vaan matkaajaa. Hän ohjaa oikein askeleet ja taivas lähenee. Ja matka tämä taakse jää ja taivas näyttää. Ja matka tämä ohi on ja taivas koti on. Tämmönen rallatus. Iloista pääsiäisen aikaa ja huomenna aamulla saadaan sitten iloita siitä, että hauta on tyhjä ja Jeesus on noussut. Markku, oli juuri, että puhuit, että Jeesus on sitten orja kiinni. Orja on kiinni. Siunattua pääsiäisen aikaa ja jos et vielä ole Jeesuksen oma, niin nyt kannattaa sanoa, että täällä on yksi orja, joka haluaa vaan vapautteen ja minäkin haluan kokea sen ihanan vapauden ja armun, minkä Jeesus hankki Golgatan ristillä. Siispä avaa sydämesi Herralle ja nöyry polvistuen ristin juurelle. Tunnustain siinä syntisi, niin Herra painot poistavien. Keskiviikkona tavataan jälleen sana- ja rukouksen illassa ja live tullut silloinkin, ollut siunattu.